Neliveto Audi plus semisliksit alla. Lähtee varmasti tulisesti viivalta. Lähteekö tulisemmin kuin V12 biturbo Mersu? No sehän selvii vaan koittamalla. Tää on Automania. Tervetuloa Automanian uuden jakson pariin. Tämän päivän kisaparina meillä on kaksi täysin eri maailmaa edustavaa koslaa. Pisin ja pramein Mersu, mitä on vuoden 2004 Vehon katalogista löytynyt, eli S65 AMG. Vastaan kovaan ajoon rakennettu hiiliveturi, eli dieseli Audi A4. Ja tuttuun tapaan tänään kiskotaan varttimailia ensin 3 lentävällä lähdöllä ja sitten 3 kertaa paikaltaan. Otetaan ennen mähinöitä vielä kisailijoilta pienet kuulumiset. Hiiliveturia käskyttää lahtelainen varttimaili virtuoosi. Martin, mitä mies? No moro moro. No mitäs tässä? Hiekkatietä pitkin tultiin ajamaan kisaa tänne lentokentälle. Auto on vähän pölynä. Ei anneta pölyn haitata. No ei missään tapauksessa, ei missään tapauksessa. Ja autosta puheen ollen, niin minkäsmoisen auton kanssa tänään kisataan? 99 vuosimalli A4, 2-puolikas TDI, 3 turbolla, noin 460 hevosvoimaa. Manuaali, sisusta riisuttu. Vähän rengasta ja alustaa laitettu. Se on tämmöiset katusliksit alla, mutta 4 vetävää pyörää. 4 vetävää pyörää, siihen mä luotan tänään. Mitä luulet, että Audin kanssa käy tuommoista pitkän mallin Mersua vastaan? No, jos lähdöt ja vaihtoehdot onnistuu, niin voi olla hyvinkin tiukkaa kisaa. Että onhan tuossa paljon enemmän lyöntiä, mutta yritän olla skarppi vaihtoehdossa, niin kyllä se siitä. Ne on avaimet voittoon. Toivottavasti. Kyllä vaan. Ei mitään hei. Tsempit petoihin. Jes, kiitos. Ja herrojen entistä velkamerssua polkee kaarinalainen veijari. Osku, mikä meininki? Ihan jees, mikäs tässä perusmenoa? Kyllä. Mimmosen pirssin kanssa tänään kisailemaan lähdetään? No mulla on tässä tänään niin Mersun V220-koppanen, itse asiassa Suomen ainoa S65 AMG. Ja meillä on 6-litrainen tuplaturbo V12, 612 heppaa, 1000 newtonia vääntöä. Tää on niin kuin tehtaan puolelta niin sanotusti ihan vakio, mutta aika hurjat lukemat. No on kohtuu maskuliiniset kieltämättä. Joo. Mitä luulet, että tämmöisen Mersun kanssa neliveto Audi vastaan käy? No hauskasti. No mitäs muutenkaan? Niin. En osaa tosiaan tarkemmin ennustaa. Tuolla nähdään sitten, kun ruutulippu vilahtaa, että kuin käy. No sitä justia, eipä tässä kauaa tarvikaan enää spekuloida. Hei, suuret tsempit päivän vetoihin. Thanks. Kuunnellaan vielä tähän väliin, että miten V12 ja tri-turbodiesel naukuu. How dare you? Polkastaan kisat käyntiin lentävillä lähdöillä. Aloitusnopeudeksi sovittiin 50 kilsaa tunnissa. Sit vaan nilkka suoraksi. Aika tasaiselta kiskoselta näytti ainakin tästä katsottuna, mutta savupilvi oli ankara. Ekassa vedossa askelmerkit eivät olleet aivan täysin synkassa ja Audi ampasee kärkeen ja ottaa savuverhon saattelemana voiton kotiin noin haitaribussin mitalla. Jaha,
eka kiskas otettu. Millain meni? Meni itse asiassa ihan hyvin. Pari kertaa meni rajoitteella, kun oli vähän hidas vaihtaa, mutta ihan tyytyväinen kyllä. No niin, ei muuta kuin uutta vetoa putkeen sit vaan. Päivää. Eka veto suoritettu. Mitkä tunnelmat on Mersuhytissä? No, tämähän oli kivaa. Kauhean monta asiaa tapahtuu yhtä aikaa. Pitää vaan muistaa katsoa eteenpäin. No se varmasti tärkein on joo. Miten siinä meni? No mä kattelin nopeusmittariin, niin maalis oli noin 180 jotain. Audi nykäs mun mielestä kyllä aika makeen voiton tossa noin, että siellä on kyllä 4 vetoa etu, mutta valtavan siistiä. Sehän se tietysti tärkein. No joo. Ei muuta kuin uutta matoa koukkuun sit vaan. Tehdään, joo. No niin, ensimmäinen veto takkiin tuli, tuo on kyllä kiukkonen Audi. Äsken oli sporttialusta päällä, eli APC jäykistetty. Otetaan tuo jäykistys pois, katsotaan, että vaikuttaako se. Ja sit mä laitan täältä itse vaihteisto standard modeen ja kakkosvaihteella lähden. Ja tällä pelikirjalla kakkosvetoa. Nyt taisi Audi hiukan ottaa yskiin. Pirteästi lähti molemmat. Mene mun mummoni. Ja 194. Mikä vauhti, voi hyvää päivää. Toivottavasti tuo. Mä en ottanut varas lähtöä kuitenkaan. Merkittävästi huonompi lähtö oli mulla nyt. Se versus vaihdavan voimaa. Selkeästi alustasäätöjen räpläys kannatti, sillä nyt osat kääntyi ja Mersu otti rehdinvoiton kotiin. Ja mikä sen jänskättävämpää kuin lähtee tasatilanteessa viimeisen lentävän pariin? Mikä vauhti? Taas 193, 194, voi pojat, kun on vauhtia. Meni kaasulla! Ei, vettiin sanovaihetta silmään. Sydän hakkaa, ihanaa. Hyvä Mersu, hyvä. Yläfemmon arvoinen suoritus. Yritin vähän ennakoida siinä. Eipä mennyt pykälä silmään. Joo, eipä siinä. No, periaatteessa jos varmaan saisi ihan optimitilanteen, niin voisi olla ihan hyvä kisa kyllä. Aika tasaväkisesti kuitenkin edetään sitten loppujen lopuksi. Ja kolmannessa lähdössä taivalta taitetaan aivan rinta rinnan, kunnes dramaattisten käänteiden jälkeen Mersu on ensimmäisenä viivalla ja voittaa lentävät lähdöt lukemin 2-1. DSG ei toimi! Ja Hans, lentävät lähdöt läpsytelty. Näin on näppylät. Mites siinä sit viimeisessä kävi? No tässä meni aika hyvin, että mä huomasin, että ekassa lähdössä mulla oli tästä APC-alusta sportille eli jäykistettynä. Niin sit mä otin takkiin. Ja toka ja kolmanteen lähtöön niin mä otin sen jäykistetyn alustan pois eli normaalille. Eli ilmeisesti pikkusen antoi niiata, niin sit alkoi löytyä sitä pitoa, niin sit tuli voitot himaa. Noniin. Ja sen mä vielä lisään, että ihan s**tana lujaa päästiin. Että 194 oli maaliviivalla. Niin... Aika hurja kyyti. Joo, kyllä. Aika siistiä. No ihan totta. Ei mitään hei. Ryhdytään paikaltaan polkemaan sitten. Juu, selvä pyy. Jaha, lentävistä selvitty ja Audikin on läjäs vielä. Joo, on. Siinä ei oikein automatisoitu käsi ei oikein niinku ihan ollut kohdallaan tossa äskeisessä, mutta... Joo, katsottiinkin, että mahtoiko jotain pientä vaihdemissia tai välivapaata sieltä löytyy. Sieltä täytyy aina välivapaa olla välillä. Totta kai, mutta se on... Ei se. Ihan tasaväkeistä muuten autot menee, mutta kuka saa keulaan tästä lähdöstä, niin
Se melkein vie. Se on niin marginaalipeliä. Joo. Aivan ei saatu Mersusta tilastomerkintää, mutta Audi kelasi 100-200 häkellyttävään 8,57 sekuntiin ja tällä lukemalla kiilaa komeasti taulukon kärkeen. Seuraavaksi on vuorossa varttimailia paikaltaan, eli ei muuta kuin autot viivalle ja lähtölupaa odottelemaan. Nyt on kyllä neliveto vastaansa, voi piru vie. Mulla on tämmönen vanha laiva. Valmista! Valmista! Siinä taisi Mersukuski jäädä hiukan ihmettelemään. Ei, kyllä Audi lähti 0-100. Tää on sen heiniä tämä. Ai, tämä kirpaisi. Neliveto-auto, vaikka oli vaan huonoa vaihteenvaihtoja. Ja ne taas rajoitteli, se vähän yskäsee tuossa vedossa, niin se syö aika paljon tuota lähtöä, mutta aika jees, aika jees. Audi hyppää heti viivalta kärppänä kärkeen, kun Mersun vanhan liiton turbiiniautomaatti jää keräämään kierroksia. Vaikka molempien reaktioajat olivat kohdallaan, niin Audi ottaa tästä lähdöstä suvereenin voiton. Jaha, viivalla jäätiin hiukan jättää fiilistelemään vai? No kun musta tuntuu kans, että mä nukahin kun tai jotain, että tää on niin reaktiopeliä, että mä jäin kattelemaan, kun oli niin kaunis lähettäjä siinä, niin lähti kädet oikein ilmaan ja alas. Mutta perille seuraavaksi mä katson vielä tarkemmin ja tästä petrataan kyllä. Kyllä. Ei mitään. Uutta vetoa vaan. Ammattikepittäjä poisti aika tulisesti viivalta. No, täytyy jotain yrittää aina. Niin. No nimenomaan. Ei vielä nappiin mennyt, että kyllä on paljon parannettava siinä kepivaiheessa, mutta yritetään tohon ensi kertaa. No niin, onneksi on pari vetoa vielä jäljellä. Ei mitään, uutta putkea vaan. Sit vaan uudestaan viivalla kattelemaan kaunista lähettäjätyttöä. Täytyy yrittää vielä nopeammin vaihtaa ja vähemmän rajoittimella, niin silleen se varmaan voitos, vaikka nyt tääkin tuli voitto tossa, mutta Valmis! Valmis! Saatana se hyökkää tulisesta toi nokileka. Ei se vie niin paljon aikaa vaan. ei ollut taaskaan hyvä, mutta ehkä vähän parempi lähtö kuin äsken, mutta varmaan hyvä naama, kun keskittyy ihan täysin tohon hommaan, mutta tärkeä homma. Hakeva homma ennen kaikkea. Jos kolmannella sais kaikki nappiin, niin sehän voisi olla aika hyvä. Ja jälleen kerran Mersu herää viivalta hitaasti ja lopputulos on hyvin samankaltainen kuin ekassa kiskasussa. Mahtaisiko viimeiseen vetoon löytyy ratkaisu tahmeeseen paikaltaan lähtöön? Pitäisikö mun antaa yksi voitto Mersulle? Se on vähän himmaa tossa lopussa. Mistä? Valmista! Nyt näytti Mersukin poistuvan vähän pirteemmin. Mene. Nyt on tiukkaa. Vaiha väärin oi kilpailija. Ja
nyt tekee V12 biturbo niin kuin käsketään ja Mersu poistuu pirteästi viivalta. Mutta yhtä kaikki, tämäkin erä menee aika selkeästi Audille, joka ottaa voiton noin 3 auton mitalla. Ja näin ollen voittaa lentävät 3-0. Varttimaili taittui S65 aikaan 12,39 sekuntia ja tällä lukemalla kiilaa takavetosten taulukon kärkeen. Tehdas ilmoittaa Mersun 0-100 kiihtyvyydeksi 4,4 sekuntia, mutta tänään kellotettiin vakuuttavat 4,33 sekuntia, joka on 20 vuotta vanhalle autolle äärettömän vaikuttava suoritus. Ja nelivetosten tuloskortissa Audi kampeaa itsensä toiselle sijalle suorittaen varttimailin ajassa 11,9 sekuntia, joka on kyllä manuaalidieselille erittäin vakuuttava suoritus. 0-100 rykäsys Audi joutuu vaihtaa 2 kertaa pykälään, mutta silti kelaa 100 4,22 sekuntiin. Ainakin 11 puolella. Tää on ensimmäinen 11 sekunnin aika, minkä mä oon ikinä ajanut. Siltä osin aika hyvä. Nyt oli pirteen näköinen startti. Joo, no nyt lähti. Niin nyt mä tein silleen, että mä annoin vähän kierroksia tossa. Tää selvästi tarvii kierroksia, että ne turbot herättää sitä konetta. Elikkä mä luulisin, että joku optimaalinen voisi olla oikeasti, että saisi sen 3-4 tuhattakin kierrosta melkein tuohon alkuun. Mutta automaatilla se on vähän vaikea saada ne kiekat siellä. Niin, aivan. Mutta niin nyt oli kyllä ihan hyvä lähteä. Löydettiin vähän niinku pikkuhiljaa melkein sweet spotti sit jo. Kyllä. Ja siitähän ne tietysti testailemalla selviää, että yksilöitähän nämä kaikki on ja omat kommervenkkinsä jokaisessa. Niinpä, ihan totta, kyllä. Jes. Ei mitään, kiitoksia. No kyllä, dramaattinen. Se oli dramaattinen lähtö. Se ei ollut oikein missään vaiheessa niin hyvä lähtö kuin aikaisemmat, mutta... No mut kuitenkin maaliin asti päästiin. Maaliin asti päästiin ja jopa voisin sanoa, että olin edellä. No niin, kyllä, ja sehän se tärkeintä onkin. Kyllä, mä sanoinkin tuohon kameralle, että pitäisikö mun antaa Mersumiehelle yksi voitto, mutta ei täällä mitään. Mä nostin jalan kaasunkin jossain, en mä painu uudestaan pohjasta. Ei sitä Lahdesta asti ole tullut sääliä antamaan. Ei, kyllä. Yes. Mutta ihan hauska. Säälihän ei annettu. Päivän kahakat oli värikkäät ja vaiherikkaat, lentävät lähdöt oli tavattoman tiukkaa tohinaa ja savukone A4 dominoi paikaltaan. Semmoset oli tämän päivän kädenväännöt. Laitahan kanava tilaukseen ja tykkää videosta. Nyt vaan ensi video. Se on moro. Nyt vaan ensi video. Mitä vittu? Ajaminen laulattaa, kun AMGn omistaa. Tuli ihan kuusi hätä. Lähtöjen reenaminen, se vaatii vielä vähän. Mutta ihan hyvä voitto silti.